Morjesta, uuteen päivään. Eilen oli tosiaan välipäivä pokereista. Nukuin, söin, katsoin hetken NHL-finaalia. Ja sitten taas nukuin. Ja nyt on uusi päivä, viimeinen päivä tässä meidän nykyisessä villassa. Meillä oli siis tällainen 4 makuuhuoneen asunto. Itse luonnehtisin aika perusasunnoksi. Siinä oli 4 makkari 2 kerroksessa. Toki en ole aikaisemmin mitään ollut, niin en osaa niin kuin vertailupohjaa antaa, että oliko tämä nyt minkä tasoinen hintaan nähden, mutta luulen, että tosiaan aika perus. Oli hyvin pelkistetyt kalusteet ja kaikki, että täällä olisi hyvin pienellä pinta siistimisellä ja pikkuasioilla, niin tästä olisi tehnyt tosi paljon siistimmän paikan. Et harmi sinänsä, että eivät olleet tehneet ja laittaneet kondikseen. No tosiaan tämä ulkonakin vielä tämmöinen pieni oma puuli, vähän karulla maisemalla, kun ei ole mitään hoitoa, ettei ole mitään nurtsia, ja stekonurtsia laitettu, tuommoinen kivikko. Ajo asian! Ja nyt mun vaihtuu Airbnbin kautta varattuun. Mä en nyt tiedä, mikä se on, lomakeskus, hostelli, hotelli. En tiedä. 105 euroa per yö jäi hintaa seuraavalle majapaikalle. Ja seuraavaksi mä paan siitä sitten vähän videoa, että mitä siellä näyttää. Mut nyt mun matka jatkuu sinne. Kaipa tää tämmönen hotelli, 3 tähden hotelli näyttää olevan, että oli ihan respa ja pikku baari siinä ja löytyy jonkunlainen poolipöytäkin ja sit löytyy swimming poolikin alue. Saman tien kävin siinä vähän päivää rötväämässä. Oli muuten penteleen kuuvat noi kivetykset, kun erehyin uimaan silleen, että jätin sen läbärit tähän rantatuolille, niin meinas jalkapohjat palaa. Sitten tässä on tää mun matala maja pienellä keittiöllä, olohuoneella. On levitettävä vuodessohva. Siihen tulee yksi kaveri itse asiassa Barcelonasta. Sergio tulee viikoksi käymään. Varsassa käyneet tietää tän hupiveijarin sieltä. Ja sitten on makuuhuone. Oli tosiaan alakerroksessa tää. Toki vaikuttaa nyt ihan semirauhalliselta alueelta, mutta alakerros on alakerros, niin vähän jännittää. Päiväunin jälkeen nyt sitten hiffasin, että näppäränä poikana udohdin mun adapterin tonne edelliselle kämpille, niin nyt sitten läksin metsästämään jostain jotain kauppaa, mistä löytäis stripiltä sellaisen sikahintaisen adapterin. Ja olin siis vähän meinannut, että en edes tänään lähtis mihinkään, et kunhan jatkan vaan rötväämistä ja tilaa ruokaa tohon noin, mutta kun hiffas ton adapterin homman, niin pakko oli nyt lähteä liikkeelle. Voi voi. No, kello on nyt 7 illalla ja jos nyt sitten kun tästä käppäilee tohon stripille ja saa vähän ruokaa ja löytää sen adapterin, niin katsotaan josko kävis pienen pessionkin ottamassa. Ja sitten huomenna mulla jatkuu se Monster Stack-turnaus. No, Chipotlessa kun kävin syömässä, niin sitten lapsin tähän arjaan. Menin omahan jonoon. Katsotaan kuinka kallis adapteri tulee, kun ei malttanut skipata pelejä. Vähän kutinaa, että voi tulla adapterille hintaa, mutta se on mitä se on. Nyt pelataan 5-5-10-20 omahaa kohta. Pelin kimppuun päästy. Multi vei pottiin, mä floppaan top 2, takavärinveto, vihu siihen potillisen, minä otan, muut kippaa. Turni käytännön blankottaa K9, avaa mulle nutti värinvedon, menee check, minä pet pot, tai vähän alle pot. Hän ottaa, riveri kakkonen parittaa. Siinä mietiskelin lähinnä hänen checkin jälkeen pikku induusseri, että löysin jonkun satasen, että saanko hänet pillittelemään ohimenneet vetopelinsä, mutta otin sitten checkback ja hänellä oli kuningasvärinveto, ei vissiin mitään muuta ollut siinä. Eli tutsi värinveto flopilta, millä potitteli. Ja tonne 500 onkin pöydän sisällä ja nyt on sitten pikkasen upissa sitä ensimmäistä ammusta. Sitten tulee limppiin, mä löin buttonilta 100C, mennään heads-upina flopille, mulla on jätkä 5-6 duppeli. Floppaan keskisetin värinvetopöytää, kurkojätkä pieni. Vihu check, minä 150, hän ottaa. Turnii värimaaliin, hän check,
No mä lähden tähän edelleen lyömään, että mä kiellän häneltä suoran veto-equitya. Plus jos hän maksaa, niin sit hänellä on värejä, nuttivärejä, pienempiä värejä. Niin sit navigoidaan riveri. No hän maksaa. River plankottaa. No nyt siellä on edelleen, hänen rangessa on ne nuttivärit, pikkuvärit ja jotain settejä. Eipä siinä muuta kuin lähdetään hänen checkiin pistää maksipaine. Mä lyön siihen alliin. Että hän on siis tuttu pelaaja, tuttu naama Euroopan peleistä mulle. Muistan pelanneeni hänen kanssaan aikaisemminkin. Nuori kundi, ammattiveturi. Ja hän ottaa Insta-koolin. Simpaattiin meikäläinen vipu, kun hänellä oli nuttiväri kahdella parilla höystettynä. Sitten mä löydän ekat naulat. Sieltä avaa 40, se sama kundi, kelle mä äsken pillitin stäkki, niin tulee välimaksu. Minä potitan 190 nauloilla. Avaaja maksaa välimaksua ja kippaa heads up. Floppi S87 värivedolla. Hän check potissa 450, niin mä lyön 180. Vihu ottaa turni 8. Lockdown. Hän check. Minä milki 150. Maksu river joku pieni lisu. Hän check. Minä edelleen milki 150 ja vihu maksaa ja rahat tänne. Sitten tulee illan iso. Onnistutaan saamaan 3 veinä. Minä olin siellä maksunappi pohjassa mun 6789 käärmeksen kanssa. Maksan. Kun ässät onnistuu, lyö. Kodet auki. Jaetaan 2 kertaa. Niin kuin näette, mulla on 48 pinnaa equity 3 veinä. Eli siinä printataan rahaa hienosti aggressiivisesti maksamalla. Ja ensimmäinen runoutti on 7 korkea. Mulle top 2 open ender turni. Pam. Paritus mulle. Pojat vetää kuollutta. Eka potti tänne. Sitten toinen boardi, mitä jaetaan. Jätkä 89. Mulle 2 pari jouppari. Turni jätkä on vähän huono, mutta edelleen meillä on equity. Riveri. Pau! 10. Mun pikku suora on maalissa hyvä ja skuuppaus tänne. Koko potti mulle. Kiitos. No, nyt on sitten upissa. Pelasin 10 minuuttia sen jälkeen, ennen kuin tuli tuo uusi jakajanvaihto ja reikin maksu. Siinä vaiheessa meikälä ottaa merkit ylös ja kellotin adapterin hakureissusta voitollisen reissun. Plus 425 taalaa. Pau. Tiko. Vamo. Eli tarkoittaa sitä, että reissun pelit on tällä hetkellä tuon verran. En voi puhua ääneen, koska en muista. Ja huomenna aamulla jatkuu sitten 1500 Monster Stack. Eli silloin palataan turnauspokerin pari. Se oli tällainen video. Ei muuta kuin paina tykkää ja nähdään seuraavassa videossa. Öitä, moro!